Tervetuloa LPS Senpai Uvupakas Suomi-kanavalle. Muistakaa followaa ja subaa. Ei vittu, koulu alkaa. Onneksi mä valitsin jo eilen vaatteet, niin mun ei tarvitse miettiä mitään. Kyllä mä oon sellainen diiva. Sit kouluun! Oi, päivää kulta. Tule aamupalalle. En! Sä pilat mun elämän! Sä tiedät, että mä oon dietillä! Minä vain haluan, että sinä olet terve. No ihan sama. Mä menen nyt kouluun. Olivia! Emily! Siis mun faija skitsoo taas. Ja se koitti pakottaa mua syömään. No siis mitä vittua, eikö se voi vaan taju, että sä oot dietillä? No niin justiinsa. No niinpä. Ja arvaa mitä? No? Mä kuulin, että mun vanhemmat lähtee pois. Ai minkä takia ja minne? Siis ne lähtee jonnekin Italiaa. Niillä on joku yritys siellä. Onko muka? Joo. Miten sä luulet, että muuten mulle ei olisi tätä Pradaa? No joo, anteeksi, sori kun mä oon näin tällainen. Mut mä voisin kyllä pitää niinku bileet, kun kaikki on pois kotoa. Siis toi on ihan sika hyvä idea. No niinpä, meidän pitää kutsua kaikki. Joo, ruokailus. Joo, niin me tehdään. Mut pitääks meidän kans kutsua Adrian? Mut eikö se olisi aika iconic, että niinku meidän koulun loserein poika tulee sinne? No, kyllä mä voisin kutsua sen. Mitä? Kuulit sä ton? Teidät kaikki on kutsuttu mun kätybileisiin! Jee! Ja sut on myöskin kutsuttu. Miks mut? No koska sun vaan pitää tulla. Ja jos et tuu, pahoin tapahtuu. No mitä vittu, okei. Joo, hei, mennään laittaa kaikille viestiä, kaikki, ketä me tunnetaan, niin niille viestiä, että on käty. Joo, kätybileet, oikeesti. Joo. Kotibileet! Onko pakko vittu tulla? Tuntuu jo ihan sika hyvältä. Oi. Nää on ihan mahtavat bileet! Toi Adrian on kyllä kinda hear me out. Niin on. Nyt kun mä katon sitä. Niin, sun pitäisi mennä puhua sille. Oot sä ihan varma? Joo, on. You go, girl. Okei. Okay. Mitä sä Moi, haluut? Adrian. Mene pois. Mitä sä te... Herra jumala, sä oot hottis! Mitä vittu toi oli? No kun mä vaan haluaisin sut mun huoneeseen. Kai me voidaan sit mennä. Joo, tänne päin. Olisit se kiinnostanut, jos mä otan tämän mekan pois? Joo.